Morjesta päivää. Se on Aasian johtava matkaritaari täällä, terve. Mä käydään nykyään täällä Balilla tosi arkista elämää. Kulutan päivässä 50 euron, käyn surffailemassa joka toinen päivä suurin piirtein. Ja täällä dormissa vaan tuota hengailen, tuon 2 euroa maksaa yöltä, niin tuota täällä ei paljon massia kulu. Ja niin, no sen takia ei tuu hirveästi kuvailtua vitskua. Nyt me ollaan menossa vaihtamaan hostellia. Lähetään tätä Legionilta vittuun ja mennään tonne Kuta Beachille. Ihan hyvin tämä tässäkin nyt meni, että ei sen puoleen mitään. Se on lähempänä vielä tuota beachia. Mä ajattelin nyt seuraavat päivät surffalla. Ei vittu, tuolla on hyvännäköisiä aaltoja. Ai saatana. Moni on saattanut huomata, että meidän on koettanut panostaa nyt enemmän tuota visuaaliseen puoleen, koska aikaisemmin me pitkäaikaisin käyttänyt minkälaisia filtreitä näiden videoissa. Nyt on joku varmaan saattanut huomata, että mäkin nykyään käytän tämmöistä filtteriä. Mäkin dikkaan tästä hirveästi, on tämmönen vintage retro-tyylinen, omaa silmää ainakin miellyttävää. Niin kun mäkin on aikaisemmin ollut tosi kriittinen tätä kameraa kohtaan, mikä mulla on, tämä on tämmönen peruuna. Tää ei mekään pysty tehdä visuaalisia videoita tällä, mutta en mä tiedä. Ehkä se on vaan ollut tekosyy jollakin tavalla laiskuutta sitten olla tekemättä mitään hienompaa. Tunnustaa, että nyt on alkanut semmonen oma tyyli löytyä. Meikä pystyy videot saada editoitua tosi nopeasti ja mulla on tullut hyvä rutiini tähän koko touhuun siis. Meikä kuvailee silloin, kun sillä tuntuu päivän mittaan, kamera mulla aina taskussa. Sitten illalla, jos majapaikassa on muuten vaan jumittelemassa, niin siitä on äkkiä hyvä mennä ruveta editoimaan. Ei siinä kauaa kestetty. No tunnista kahteen aina, että saa yhden pätkän editoitua. Tähän asti meikö on hakenut sitä omaa tyyliä. Jokainen varmaan huomannut, että esim. Ritarin matkaisen jaksotkin, niin nekin on siis vaihtelevasti tehty. Että jossakin saattaa olla jotakin ja seuraavassa ei ole samaa juttuja. Tämä meikö on alusta asti ollut tarkoituksena mulla niinku ylipäätänsä blogaamisen aloituksessa, että meikö kehittyis videon tekijänä. Meikö on aina ollut kiinnostunut media-alasta. Junnuna koitin vaihtaa jopa medialukioon, mutta sitten isukin mielestä se oli huono vaihtoehto, niin meillähän tuli ihan iso riita siitä ja minähän haukkuu isukkiä sitä vitu homooksi. Minä muistin, kun minä sanoin, että minä vaihan medialukioon. Isukki, että no ei todellakaan vaihe, että se on pellejen homma, niin minä, että voi vittu, sinä oot ihan vitu homo! Ja sitten löi ihan täysillä nyrkillä vaan meidän ikkunaan. Onneksi en mennyt paskiksi, mutta olin kyllä ihan raivan partaalla. Bagus meinaa hyvää. Bagus. Tässä on sitten Medoromi. Ei mikä kummonen on, mutta hintaa tälle on tasan 2 euroa yöltä ja täällä on hyvä meininki. Katohan näin. Näillä on tämmöset kunnon ökyit ja meikällä on tämmönen pikkunen. Pikkusen epäreilu. On vähän pahaenteinen keli, tulin surffaamaan, mutta ai vitsit. Näyttää kyllä ihan vitsin mukavalta tuolla. Melko pienet aallot on tänään verrattuna toissa päivään, mutta eiköhän sitä noillakin pysty jotakin touhuta. Tuolla ensi päivä on vähän isommat, niin mä menen sinne samalta.
just need some fresh air. Kestää tommosella pikkulasten aallolla touhuilla. Eihän tosta pääse yli eikä ympäri, miten rankkaa tuo touhu on. You come back tomorrow. Maybe. To Hilo, you know? Yeah, it wasn't too good, but... Tomorrow if you come back, I'll give you one or two hours, 50,000, man. Yeah. Sounds good. Yeah. I'll give you a t-shirt tomorrow if you want. All right. I'll try to come. When I'm ready. You wanna I'm do good. Your hair? No, thanks. Where are you from? I'm from Finland. You don't like manicure? No, I like it natural. Mekä sai tunnin, sain siis 40 000, eli vähän päälle 2,5 euroa tunti. Ja oli ihan uusi lauta vielä. Ja se jätkä sanoi, että jos huomenna tuu aamulla, niin antaa 2 tuntia mitä 3 eurolla. Niin voiskaan sitä. Kyllä meikä tahtoo ottaa kaiken irti tästä valin aalloista sun muista. Tuo on ihan vitu hauskaa oikeesti. Ja pitkästä aikaa on semmoista kuntoilua, jota oikeesti mielellään harrastaa. Eräs viisas mies sanoi mulle Intiassa, että fuck the alcohol. Että on niin paljon siistimpiä juttuja elämässä, mitä pystyy tehdä. Tunge alkoholi vittuun. Ja se kyllä iski silloin meikään tosi pahasti. Ja siitä lähtien meikä vähän niinku... Siitä lähtien meikä on pyrkinytkin vähentää kaikin puolin. Meikä voi joko surfata pari tuntia jollakin 3-4 eurolla. Tai sitten meikä pystyy ryypätä illan jollakin 400 000. Eli jollakin 20 000. Jos onhan sekin hauskaa, mutta sieltä kummasta mulle jää käteen enemmän sitten loppupeleissä. Pillutkin ne on niin ohimeneviä, se on vaan hetken ilo. Eikä tässä muuta, meikä täällä varmaan nyt jumittelen jonkin aikaa. Tässä on meillä oikein hyvä porukka kasassa. Pelataan aina tämmöstä mafiapeliä, josta varmaan otan vähän settiä myös filmille, niin päästä teki mukaan näkemään, että minkälaista peliä me pelataan joka ilta yöhön asti. Erittäin jännittävää. I don't know why Leonard pointed at me, but I can assure you 100% that I'm not the killer. A killer would say probably on his defense saying I'm the little girl because she can watch during the night as well. It's a pretty common defense of the killer. Keep that in mind. Why again, please, who think Moses should live? Raise your hand. 1, 2. Okay, Moses can live for another day. This round. Okay, everyone, please go to bed. The red killer, please wake up. Red killer, please point to a person that you want to kill. Everyone wake up. Moses and Matt died last night. Tilaa kanava Senkin hullu, niin saa uudet jaksot heti katsottavaksi. If it's